Satana. Moro, moro, mitä äijä? Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevinaan täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän promonsa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, meihin vittu jo. Et kisaa halu tuon sun romun kanssa ajaa vittu. Eihän sä oot lähelläkään noita kuninkuusluokan ajoissa ees. Ei susta kyllä oo mihinkään, en mä tiedä lähdenkö sun kanssa kaapaa. Toi on niin paskan näköinen vittu pekotin toi sun autosta. Ei, en tiedä oikein. Pitää vähän miettiä vielä, mitä ton kanssa tehdä. Ei täs tuu mitään oikeesti. Vittu, homma nyt vittu kunnon auto, niin katsotaan uudestaan. Malauta!
Kato, oli siellä ratin takana joku taas. Me katsottiin, että joku ritaari S:n auto sieltä tulee, kun ei edes päälakea näkynyt. Jumalauta! Saatana. Ai, vittu saatana. Voit siihen auttaa minun, kun emme tämmöisenä voi mennä kotiin. Tarvii päästä johonkin nukkumaan. Oi saatana! Oi vittu! Kiit ihan hirveesti. Kyllä sä oot ihan hyvä tyyppi.